lukutaidon kehittäjä, tiedonhaun tukija, demokratian, tasa-arvon ja sananvapauden edistäjä. Kirjastojen ansiosta jokaisella kansalaisella on mahdollisuus päästä tiedon ja kulttuurin pariin, ja tämä koskee myös musiikin harrastamista. Kallion kirjaston musiikkikirjastotyötä tekevä erikoiskirjastovirkailija Marika Nikula aloitti työuransa 80-luvun puolivälissä. Silloin musiikkiosaston toiminta oli hyvin pientä. Niin mun päätyöni oli siihen aikaan soittaa vinyylejä ja kuuntelijoille, jotka istuivat Itäkeskuksen kirjastossa semmoisessa ringissä. Jokaisella oli oma musiikki ja mä olin sitten se levyn kääntäjä. Eli siitä on tultu kyllä aika pitkään. Pitkälle on tosiaan tultu. Kirjat, nuotit ja äänitteet kuuluvat edelleen kirjastojen perustarjontaan, mutta mukaan on tullut yhä enenevässä määrin toiminnallisuutta. Mutta nykyään se toiminta musiikkikirjastopuolellakin on siirtynyt vähän sinne niin kuin tekemisen puolelle enemmän ja myös semmoiselle, niin kuin, että mahdollistetaan sitä tekemistä. Eri kirjastoista löytyy soittohuoneita, meiltä löytyy lainattavia soittimia, melkoinen määrä, niitä käytetään hyvin paljon. Me tarjotaan verkon kautta musiikkikursseja, Rockwind musiikkikursseja ihmisten kokeiltavaksi. Meillä on mahdollisuus tehdä painaa bändipaitoja, digitalisoida aineistoa. Meillä on verkossa Naxos-palvelut tarjolla ilmaiseksi asiakkaille. Naxos Music Library on hyvä esimerkki maksullisen palvelun tarjoamisesta ilmaiseksi kirjastokortin haltijalle. Kirjastot ovat lunastaneet lisenssejä taidemusiikkiin erikoistuneen verkkokuuntelupalvelun lähes 1 000 000 musiikkikappaleen valikoimaan. Kirjastot palvelevat kaiken tasoisia musiikin ystäviä. Oleellista on tiedon luokse pääsy, kokemukset ja elämykset. Kirjastojen ei tarvitse kilpailla kaupallisten toimijoiden kanssa, ja siksi panostetaan hyvin monipuoliseen valikoimaan niin nuoteissa, kirjoissa kuin äänitteissäkin. Koska saako sen ottaa? Sen saa ottaa siitä. Se on vähän muuten painava. Se oli yllättävän painava. Joo. Musiikkiosastojen pysyväksi elementiksi on tullut elämyksien tarjoaminen myös konkreettisesti. Soittohuoneiden ja äänitysstudioiden käyttöaste on huipussaan ja kotiin lainattavien soitinten määrä on kasvussa. Lainaan on mahdollista saada muun muassa akustinen kitara, kantele, ukulele, banjo tai rytmisoitin kahon. Siihen. No minäpä istun. Mä en enää vaan osaa soittaa tätä, mutta sitten meitä on kaksi. Tämä soitin lainaus on ollut mun mielestä se on ollut tosi palkitsevaa, koska mä näen sen ilon aina, varsinkin kun mä annan sen soittimen, mä näen sen pienen jännityksen. Ja sitten mä yritän aina poistaa sitä jännitystä ja niin kuin muuttaa sen kokemuksen, ensikokemuksen siihen soittimeen positiiviseksi, koska musiikista pitää mun mielestä syntyä iloa. Ja sitten kun se tulee palautuksena se soitin, mä kysyn aina, että no mitä, miltä se tuntuu, niin sitä palautetta on kyllä ihana kuunnella ja toivoisin, että soittimethan ei ole ilmaisia, mutta ei ne niin kalliita myöskään ole, että ei olisi järkevää just niin kuin yhteisillä rahoilla mahdollistaa niitä onnistumisen kokemuksia tai jotain siitä, että tartuin johonkin soittimeen, vaikka en ole koskaan soittanut, koska se palaute on kyllä niin kuin ehkä parasta. Eli pieni siivu, no se on aika pieni meidän budjetista, mikä näihin esineisiin on laitettu, että sitä aina välillä kritisoidaan, mutta se ei niin kuin tunnu siellä kirjatarjonnassa, koska kirjoihin riittää kyllä aina, se on meidän pääartikkeli yleensä ollut. Kallion musiikkiosastolla on myös aivan uudenlaista yhteisöllistä toimintaa. Kun tässä on näitä keikkapaikkoja, joissa sitten sitä aineistoa ihmiset ostaa sieltä niin kuin supportiksi. Ja me ajateltiin, että miten me saataisiin niitä tänne, koska tässä on hyvin paljon paikallisia tekijöitä. Niin, eli nyt meillä on tämmöinen hieno Straight Outta Kallio-kokoelma, jonka kalliolaiset ja kalliohenkiset, Kallio voi olla vaikka Joensuussa, sillä ei ole mitään merkitystä, niin he ovat nämä aineistot tänne meille tuoneet. Me ollaan nämä laitettu kirjaston rekisteriin, ne on nyt tätä kautta kaikille lainattavaksi. Me ei puututa mitään, meille saa tuoda ihan mitä tahansa. Onneksi aika asiallista materiaalia on tullut vielä tähän asti, mutta tähän liitetään kaikki, mitä musiikin tekijät tai jotain muuta tekevät sitten haluavat siihen liittää. Musiikin käyttäminen ja kuluttamisen tapa on muuttunut, eikä musiikkiosaston merkitystä voi mitata enää lainattujen CD-levyjen määrällä. Niin kun musiikin harrastaminen ja kuunteleminenhan ei ole vähentynyt. Et sit se keskustelu käydään aina niin tylsästi sen CD-levyjen lainauksen laskun myötä,
kun musiikkia kuitenkin harrastetaan, sitä harrastetaan vain niin eri lailla. Niin ihmiset, jotka harrastaa tai jopa ammattilaisesti tekee musiikkia, niin käyttää musiikkia tosi monipuolisesti nykypäivänä. Sisältää kaikki formaatit. Meillä on jopa C-kasetteja nykyään lainattavissa ja ne menee jopa lainaan. Eli ei ole, me ei niin kuin nähdä sitä semmoisena niin kuin rajana, että ihmiset kuuntelee verkosta musiikkia, ne kuuntelee CD-levyltä jossain tilanteessa, sitten ne laittaa vinyylin soimaan illalla tunnelmoidessaan ja keikan jälkeen ne laittaa sen C-kasetin soimaan, koska se on se ainoa formaatti, joka sieltä keikalta on pystytty ostamaan mukaan. Että me nähdään niin kuin se kirjo paljon suurempana täällä. Kirjastosta voi siis tulla lainaamaan soittimen, nuotit, saada vielä verkkopalvelusta opetusta ja sitten voi tulla vetämään oman keikan tänne, jos siltä tuntuu. Nyt pitää vaan valita, että minkä soittimen ottaa.